tässä luonnon konserttisalissa tärkeää on tämmöinen sankari. Sankari vaihtuu myös vuosittain. Se on aina joku laji, jonka kautta voidaan lähestyä tätä valittua teemaa mielenkiintoisella tavalla. Bombus hypnorum, eli kartanon kimalainen, valikoitui tämän meidän teoksen sankariksi. Ja me päästäänkin tarkastelemaan luonnon monimuotoisuutta tämän meidän sankarilajin silmin. Kartanokimalaisen elintavat ja muut biologiset seikat ja uusi tieto, mitä mehiläisiin liittyy, on ollut tämän työryhmän taustalla ja tämän teoksen rakentumisen taustalla. Niin, miten mä oon lähestynyt kimalaista? Mä oon ehkä lähestynyt sitä silleen, että mä oon niinku ehkä sitä tekstuuria kimalaista yrittänyt tuoda siihen pukusuunnitteluun esiin. Eli semmoista tietynlaista karvasuutta ja ehkä semmoista ötökkämäisyyttä yritän tuoda. Pölyttäjät herää talviunilta ja eri niittykukat kukkii. Pusikonpätkä on eri värinen joka viikko, koska siellä eri lajit kukkii, niin sellaiseen on jotenkin kiinnittänyt ihan eri silmällä huomiota nyt tässä. Ilman kimalaisia meillä ei esimerkiksi olisi metsissä mustikoita tai muita marjoja. Meillä ei olisi suurinta osaa meidän ruuista, mitä me syödään, tai monista meidän tavaroista, esimerkiksi vaatteista, mitä me käytetään. Jos meillä olisi pölyttäjiä, meillä ei olisi näitä tavaroita tai ruokaa. Perinnebiotoopit on sellaisia ihmisen aikaansaamia ympäristöjä, jotka on syntynyt perinteisen maatalouden kautta. No, perinnebiotoopit on lajimäärältään Suomen lajistollisesti rikkain elinympäristö, eli siellä elää kaikkein eniten lukumääräisesti lajeja, jotka on häviämässä juuri sen takia, että näiden pinta-alat on vähentynyt huomattavasti tämän maatalouden muutoksen vuoksi. Tätä kautta me ollaan menettämässä paljon luonnon monimuotoisuutta. Tällä hetkellä suurimpia uhkia ilmastonmuutoksen lisäksi on varmaan tehomaatalous, eli maatalousympäristö alkaa muuttumaan koko ajan yksipuolisemmaksi. Eli meillä ei ole kimalaisille enää pesäpaikkoja, ne tykkää pesiä vaikka pellon pientareissa. Nykyään kun salaoitetaan peltoja, niitähän pientareita ei sitten enää ole. Eikä ole myöskään näitä kukkia, mitä kimalaiset tarvitsee ruuaksi. Luonto on täynnä tapahtumaketjuja ja ekosysteemeitä. Tosi pienetkin osat saattaa saada tosi ison vaikutuksen aikaan. Et sitten jos sieltä yksi pikkupala puuttuu tai voi huonosti, niin sitten se saattaa näkyä jonain ihan tosi katastrofaalisenakin vaikutuksena. Monestikaan me ei ajatella sitä, että jos me leikataan se nurmikko lyhyeksi, niin siinä ei ole kukkia, jotka tuo ravintoa sitten kimalaisille muille pölyttäjille. Eli voitaisiin jättää ainakin osa nurmikosta ihan niin kuin leikkaamatta. Se on niin kuin helppo teko. Esimerkiksi kuluttajina, kun me ostetaan kaupasta, niin se on aika helppoa valita nykyään sieltä tuotteita, jotka joko tukee luonnonsuojelua tai on sitä vastaan. Ja näillä valinnoilla on iso merkitys. Kyllä mä sanoisin, että Bombuksen tärkeä viesti on välittää jonkunlaista tarvetta havahtumiseen. Että nämä asiat on niin kuin ihan tosia. Totta kai se tuntuu hankalalta aluksi, että sun pitäisi muuttaa omaa ajattelua, koska sä oot kasvanut siihen niin kuin sisälle. Ei se ole paha asia, vaan päinvastoin se avaa jotain uutta. Hyvä.